En minä kyllä tällä leipääni niin olisi ikinä tienannut. Onko sieltä kutsetin pomo näkyy? Pomo. Kyllä se emäntä neuvoi sanota sitä tietä vaikka se ei päin. Joo. Kyllä se kutsetin pomo piti olla antaa meille kottia jo etukäteen. Tää on ihan katsomassa, se on täällä. Onko nää kyläväkeitä? Jos mies tuli savottaa, niin sehän oli helppo katsoa työjohtajan puoluekantaa. No, metsässä oli huumoria, oli reisumiehiä, näitä, jotka kulki ristiin rastiin Suomeen, ja kuka oli omaksunut minkä vehkeen, niin tällä sitten joku huumorikaveri oli sitten keksinyt, että metsässä vaikka oli metrin lunta 30 astetta pakkasta, niin sieltä seuraa työtä selkä tyttö. No ei tää valtasta, no niin. Ja kattokaa mikä lanti on liike. Hengitys tasainen ja se luontainen punapossilainen. Kyllä, niin kuin näet kyllä, niitä on muutakin. Säkin aina puhut, että sä oot hyvässä hamaa. No, mutta kun täytyy silmiinkin välillä katsoa, niin tässä on tullut. Niin. Tää on siellä liiterinurkassa ja siinä on Päätalon Kalle ja tässä on itse Esko Kanerva kirjoittanut nimensä siihen. Ja sitten Päätalon Kallen kanssa kerran Iiro Viinanenkin sanoi, että palana vai siivuna. Kun hän oli kova tekijä juusta. Niin Vesälä on ollut ja Emilä. Ja koska niitä ruvettiin sitten valmistamaan siellä. Ja tässä nyt on näitä rotohommia, että kun Augustista lähdettiin. Ja tästä nyt sitten työjohtajalla piti hommata sitten näitä Sai Rajamäestä Kirvesvarren malli, joka on se CH-seuran malli, ja sitten tämä Pokasaan malli. Että tämä tehtiin 10 kertaa 5 senttiä ja siihen kynällä sitten lähdettiin veistämään. Tätä on tämmöistä vanistusmuotoa. Mäkin olen 55 ollut semmoilla kuusiston kämpällä, niin siellä oli 3 päivää, että se näytti metsässä meille vallankin nuoremmille miehille, kyllä vanhoillekin, miten kaadetaan, miten halkaistaan, miten se turvallisuus on. Ja illalla se näytti sitten kunnostusta, miten kunnostuttaa, ja sitten jopa ruokailusta. Miten pitäisi meitä syödä raskassa työssä. Ja semmoinen oli semmoinen nyrkkisääntö, että jos olet nukkunut hyvin yössä, kun sä aamulla heräät oma-aikaisesti, eihän kelloja ollut. Oliko sitten 10 päivältä vai 6. Mutta tällä tavalla, ja se pitää paikkansa edelleen, että jos väsyneenä metsätyöstä tai yleensä työstä nukut hyvin, rauhallisesti, niin kyllä sä virkenä. Näitten tämän lohenpyrstön höylä, niin tää oli ihan suorassa. Näitten korkeusero, se oli tehty Sveitsissä, Ruotsissa ja Suomessa sodan jälkeen. Ne oli tehnyt tutkimuksia eri puolille, niin kuitenkin huomattiin, että ei kauhealla lastulla ole merkitystä, se vie voimaa. Että kaikki tuli tuommoiseen 40-60 on se lastun vahvuus. Riippu tosiaan, onko kuivaa puuta tai jäisi. Ilo oli kili kali koli kippis ja kallalla toistaisin kaiken, jos muistaisin vaan. Koita välillä. Vielä se oppii maa, kun mä nyt me syrän liä.
Sandrallensa onnellista joulua, kun oli tullut riiaa puita tän rippistoon. Kun oli tullut riiaa, siihen hän rippistoon. Seppä se osti sallillensa koiran karvaa rukkaaset. Sandra se antoi hellullensa rakkaa uuden kukkaaset. Sandra se antoi hellullensa rakkaa uuden kukkaaset. Se rangiltansa yhtenä päivänä kysäsi, oliko se tämä tänni, joka perä Sandraa puskaasi. Hei! Me tehtiin kato sitä kutsetin mittaan. 17 tuumaan otettiin se isompi puu ja 16 ja siitä alas. Mutta se mitta varra se 4 tuuman me jätettiin. Joo, kyllä toi tulee nyt vielä vähän rinnut. Oli vähän yhtäinen. Heti meni meinaan tilistä vitonen pois. Ei, se on. Kun jakomies tuli ja laittoi nämä merkkiinsä ja... Kyllä ei aina yleensä ole. Niin, että mistä se katkaistiin. Että mistä se katkaistiin ja löi sitten nämä merkit sinne. Ja sitten tähän oli veistetty, niin onko sulla se kynä nyt näkemys? Aadaan. Pistetään tuohon mestariin. Ja sulla on nyt. Että siihen voi pistää se 16 kertaa joku 8 taikka se, mikä se oli se, joka sitten laitettiin, kun katkaistiin sinne päähän. Koska talvella jäänyt, niin sitten tämä on Jyväskylän malli, tämä on 1900-luvun alussa. Sitten Jyväskylän malli, sitten tässä on vaskesta messinkitä tehty nämä johteet, että on liukka. Se oli niinku myyntivalta. Ja tosiaan niin... Siinä näköjään jää vähän. Että no, mutta kun tässä oli tällainen... Työtä tehdessä. Tässä tämmössä yhdessä myydessä on 2000 tämmöistä rullaamista. Sitten nyt tulee. Tässä tehdään napinreikää housun litsiin. Tämähän tapahtuu sillä tavalla, että tuollaisella mehiläisvahalla vahatulla langalla tehdään tämä homma. Ja tässä on niin kuin kahdessa neulassa kaksi lankaa ja toisesta langasta, joka on tuossa mun sormen ympärillä, niin siitä tehdään niin sanottu jymppilanka. Ja sillä jymppilankalla vedetään tämä lopuksi tämä, sitten tämä reikä niin kuin kireeksi, että se ei pääse venymään se reikä ja se lukitaan sitten lopuksi sillä lailla, että se pelkkä tämä napireikä ompele ei pidä sitä niin reikää koossa, että se pitää niin kuin sitten tällä sitten niin kuin. Sitten vaatturihan, kun se ompelee, niin se käyttää tämmöistä syyrinkiä, joka on niin kuin ontto täältä toisesta päästä. Ja se ompeluhan ei tapahdu sillä, että painetaan kädellä täältä päästä, vaan se painetaan niin kuin täältä selkäpuolella tällä. Niin sormi niin kuin kaksinkerroin on jäykempi kuin niin. Ihan käypäinen peli on. Onko se tapana aina sitten olla, kun nämmöllä tehdään, niin sitä käytetään kantta niin kuin penkkinä? Siis tämähän on rakennettu tämä kansi sen takia tämmöiseksi, että se on penkki. Joo. Se ajatus on ollut siinä, että se on penkiksi, se on rakennettu täällä. Joo. Että se on toisaalta ollut koneensuoja ja se on 42 senttiä korkea, mikä normaali tuolin korkeus on. No mikä sitä aika sulla nyt sitten, kun se kahdella jalalla poliit? No siinä on semmoinen taika, että kun mä polen tällä lailla, että mulla on jalat pikkusen toinen jalka edempänä kuin toinen, niin se on niinku kevyempää se polkeminen, kun mä polen niinku kantapäällä, toisella kantapäällä ja toisella varpailla. Ja sitten se on niinku polkemisen, kun sitä tehdään paljon, ei nyt tämmöisen kuin pikkupenkkiä tehdään, mutta silloin kun paljon tehdään sitä, niin,
niin silloin tuota niin, niin se on niinku jaloille kevyempi, kun voi toisella jalalla tehdä toisen liikkeen, joo, toisella jalalla toisen liikkeen. Joo. Kesällä on